tai taiteilijoita siis kamalasti häiritsee semmoinen keinonteköinen teeskenteleminen. Esimerkiksi oopperassa käydessä, niin jossa laulajalla pitää nauraa, niin kuuluu semmoista hulvattua, kamalaa naurua, semmoista jossa pojat Sonariassa, jos pojat tekee niin falskia. Minä nyt haluan laulaa teille laulan Kuutamoon, jossa pyrin juuri tämmösen eksaktin aiton nauruun. Ole hyvä. La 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 la. Kun Kaprisaarella kohtasin Ginan, kauniksi mainittu. Kamalan näköinen akka. Kreivitkin hurmas katse kaunin signorinan. Gina tahtoi mun. Gina tahtoi mun. La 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 la. Keräitäis yrittä. Puukerta maata ja minä. Puukerta maata ja minäkin nyt kuljen murhi. Nyt riittää, joo. Et siihen malliin. Ja.